Ja aivan loistavaa päivää kaikille, se on MR Topi täällä. Ja nyt jatketaan taas meidän Let's Playtä Minecraftissa. Tietenkin, missäs muuallakaan. Ja joo, nyt ollaan täällä taas. Joo. Mä muistan vielä. Otetko me täällä koko yö? Mitä vittua? Anteeksi. Mistä me tultiin? Me tultiin tästä. Okei. Sori kun näitä mainoksia tulee tässä, mutta tää on niin paska Minecraft. Noin. Vähän ääniä. Tää on vähän kovemmin. Ja sitä eteenpäin. Nyt tulee aamu. Joo, nyt tulee aamu. Me ei olekaan tonne puihin kiipeilemään. Tai yritetään nyt etsiä jostakin kotipaikkaa ainakin. Saatiinko me miten paljon raattaa? 18 kappaletta. Se on aika paljon. Kerättiinkö me sitä kiveä miten? Vaan 13. No kyllä tuo 13 possaa riittää. Noin. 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 Ja ja sitten nyt ei ole mitään muuta tarvittukaan. Noin. Noin. Tähän. Tietenkin. Tämähän kiva. Minkälaiset me ollaan? Me ollaan ihan kivan näköisiä. Enpä ottanut huomioon, että täällä rupesi ukkostamaan. Tämmönen tehdään. Tulisikohan niitä vielä enemmän sieltä? Noin. Mulla on nyt 3 niitä. Ja mä tarviin tikkuja. Joo, mä tarviin tikkuja. Ai mulla ei ole tikkuja yhtä. Eikä mulla puutakaan yhtä. Mistä mä tuolla on puuta? Viime Minecraft-video, se oli niin niiden mielestä liian pitkä. Tästä ei saa tulla, ja se ei mennyt YouTubeen, koska se oli niiden mielestä liian pitkä. Ne ei hyväksynyt sitä, niin tästäkään ei saa tulla hirveän pitkä, että tää nyt pääsisi sinne YouTubeen. Eihän se kestänyt kuin vain 15 minuuttia, mutta ihan sama. Ei se. Jos on tyhmiä YouTubelaisia, ne on tyhmiä. No. Mitä me tänne laitetaan? Laitetaan vaikka tuo. Noin. Aha. Paljonko meillä näitä on? 10.
ihan kivaa. Mutta paljonko tässä on? Tässä on 8. Mutta ihan sama. Nyt jos täällä jossakin olisi puuta, niin mistä helkkarista me saadaan puuta? No me ehkä täältä sitä puuta saadaan. Näinköhän tuo. Noin. Sitten tippuja. 12 kappaletta. Noin. Tehdään vaikka tuommoisia tuosta. Tuohon vaikka miekka. Tuohon vaikka kirves ja tuohon vaikka noin. Tuohon vaikka noin. Nyt meillä on hyvät jutut. Otetaan vaikka tuo. 2 riittää. Mitkä me vielä saadaan? Miten monta rauttaa meillä on? 5. Säästetään näitä meidän rauttoja. 6. 7. 8. Täkkäreitä. 1. Noin. 9 me saatiin. Ja sehän on ihan hyvä määrä. Käytetään ekana nämä meidän vanhat jutut. Mennään keräämään tuota puuta näillä vanhoilla. Ei nyt ihan heti käytetä näitä meidän uusia välineitä. Mä haluan säästää näitä. Mutta tämänkertainen jakso rupeaa olemaan ihan kohta tässä. Jos tää vielä kertaan. Mutta minä olen mestari Topi ja nähdään seuraavassa videossa. Heipä hei!